Virheitä Tarmolle numero 3, Teemu Harkkainen.
samalla PC:n ja vaihtaa kentälle numero 1 Daniel Bay. Tarmosta numero 9, Nikola Holm.
Nokiasta numero 34. Henri Rentoniemi nostaa Nokialle 2 pistettä. Yeah.
Näin on ensimmäinen erä taisteltu ja pieni tauko. Mennään aivan tasalukemissa 26-26. Levypalloeseen Nokialle. Levypalloessa Tarmo onnistuu. Kentälle numero 2 ja numero 3 Harkikainen.
JF3, ensimmäinen henkilökohtainen. Thank you.
numero 8, Joni Harjula. Lelupalo Tarmolle. PC Nokialle virheellinen tekijänä, Jaden Bailey ensimmäinen henkilökohtainen ja vapaa heitto viivalle pääsee Hartikainen. Thank you.
pisteeseen Nokialle numero 7, jolla taas kamon ostaa pisteeseen 2 pistettä. Tarmo vaihtaa kentälle numero 5.
Nokialle aika lisä. Thank you.
arvon aika lisää. Thank you.
pelattu ja kyllä siellä taistelun varaa kentällä vieläkin on. Numerot 60-68. One!
taistelu jatkuu kentällä. Ottelun kellossa aikaa 7 minuuttia, melkein kokonaista 8. Ja taulussa on lukemat Tarmo 66, Vese Nokia 72. Thank you.
virhe, numero 21, Norret. Thank you.
Edusnäytelmä jatkuu. Tarmo 82, PC Nokia 83. Thank you.
henkilökohtainen. Thank you.